No niin, moi vaan kaikille ja se on Snigetsi taas täällä ja Happy Wheelsia luvassa taas kerran. Ja samalla tavalla mennään kuin viime kerralla, eli parhaat levelit tältä. No otetaan tältä päivältä. No niin. Mikä ihme tää on? Ha. Moro. Lagi. Päistäkää. Tää vaikuttaa mukavaltakin. Mikä tuo on? Mokat on tuttu. Wii. Die. Jee. Oli hauska. Short battle run. Okei. Tää henkilökohtainen suosikki. Joka nyt sattuu kuolemaan aika pahasti. Kattakaa tota rengasta, miten se meni. Ei helvetti. Okei. No niin. No ja viinaa nyt sitä, vaikka pää on irti, niin kyllä sitä viinaa nyt pitää saada. Pienen pullon juoksun jälkeen. Table run. Let's go my table! Slide! Tähän hyppii kukalla. Ei onnistunut se oikein. Jetpack Joyride 03. Okei. Ei tää toimi. Mä kökötän tossa tuolin päällä ja muu. No niin, jalat lähti. Noniin. Nää vissiin sit pääsy muka maaliin. Haista pahoin. Jee. Like a boss. Jee, leveli loppuun. Meikä nyt jaksaa vielä painaa. No, täällä on vaikka mitään hauskaa.
Ite musta tuntuu, että nuo happonat ampuu ihan just mut pään irti. Et ammu. Mitä tässä pitää ees tehdä? No ei nyt ainakaan levätä siinä piikkiä päällä. Moi. Mistä lähtien ruohonleikkurissa on ollut jousitukset? Yeah. Oi jumala, ei mitään tämmöstä. Ei mitään tämmöstä. Ice rope swing. Mitenköhän tästäkin tulee? You are stuck in this frozen cave and you have to find a way in this hellhole. Freaking go. Press C. Okay. No se meni aika hyvin. Kiinni. Se on niinku tosi mukava, kun ei tiedä edes mistä tää ottaa kiinni. Oi herra jumala. Ei mitään tämmöstä. Taas mennään pogoilemaan. Front flip. Shape. No hienosti. Toi, front flip. Yeah. Katso mitkä dance movit. Stairs, mitkä hiton stairsit nuo nyt on olevina. Mitä tää jätkä on vetänyt, kun tätä leveliä on tehnyt? Nyt mennään aika paus. Aika paus. Press control when falling. Aha. On kokeilla. No ei paljon hittoakaan auttanut ihan siitä vaan. Expert. Joo on expert, ei sille voi mitään. No niin, aika boss jätti jumiikin se. Ei! Keula pystys vaan. Onks tää mukaan niin ruoska tää, ettei tää jaksa vääntää ylös? Jee. Nyt minusta tuli hedelmäsalaattia, vesimelonisalaattia. Okei, toi ihan hito närsyttävä tuo yksi kohta. Nyt ei tuu vesimelonisalaattia. Ei! Nyt. Ei! Keula vaan pystyssä, niin kyllä se siitä. Kyllä se siitä. Hei vesimelonit. Ei, älä ammu, ei! Tää pitää kuulla mitä se et enää ammut. Tää on pakko sanoa, että on kyllä vaikea leveli. On vaikea leveli. Ei. Se ei nyt mene, niin sit vois jo lopettaa.
Ei tästä näytä mitään tulee. Ei ammu. Ei ammu. Ei ammu. Haha. Ei miinoja. Ei miinoja. Keula pystyssä. Keula pystyssä. Keula pystyssä. Ei! Mitä täällä on? Onks täällä mitään? Vissi tää ei jaksa puskea jostain hito harppuunasta läpi. Jaha. Jaha. Eikä se olisi kohta viimeisen levelin paikka. Mitä nyt ei olla pelattu? Jet Run Wall Fall. Kuulostaa erittäin jännältä. Oh. Welcome to the Jet Run Wall Fall level. Hope you enjoy. Rate 5 for more levels. Hell no, koska mä menen kulmaan. Ei. No. Otetaan kunnon vauhdit. Ei vissiin saisi tippua näin korkealta. Ei, pois, ei. Ei. Jee. No siinä mä nyt sit katosin. No niin, olisi varmaan aika lopettaa tää video tähän. Kiitän kaikkia katsojia ja jos piditte videosta, niin käykää subaamassa ja se olisi sitten ensi kertaa. Moro moro!